Moi. Mä nyt tuolla kotiin koulusta. Meillä loppuu yhdeltä koulu. Ja niin. Niin kiva. Siinä loppuu 2:45. Meillä on vain yksi pitkä päivä ja se on maanantai. Ja loppuu 2:45. Tänään loppuu 1:00. Eilen taisi loppua 2:00. Sitten 2:45, 2, 1, 2. No, mä näytän mun lukujärjestyksen sitten kotona. Mutta mä en enää tee negatiivisella. Paitsi jos mä ja mun serkku tehdään joku sellainen zombivideo petsupeilla tai sellainen joku. Mut haasteet. Veikkas, no, sanoit se teki silleen, että kaulasta alaspäin haasteen videon, niin se oli ihan hyvä. Mäkin voin tehdä. Mut joskus kun me mennään johonkin kauppaan, sellaisen kauppaan. Sivaan esimerkiksi. Jotain henkeä. Niin mä laitan nyt pauselle hetkeksi. Mä jatkan sitten vielä. On tällainen paita. Kiva paita. Niin mä tiedän. Mä tein sen kolmen jo, että vatuttaa, vituttaa, haastaa. Mä tein uusiksi poistaa sen toisen ja sitten mä poistan sen toisen videon, minkä mä tein jostain. Mä poistan. Mä tein sen tänään aiemmin. Kiva poistaa. Rauhallinen ja hyvä. Vaikka itsekin. Joudun bossia laitetaan posti. Joo, tiedän, mä oon pälpätöissä kuvan kenkiä, niin ihan tylsää. Mä tiedän. Tää ei oo sit mikään mettäpolku, että tää on ihan tie. Tie, jossa kulkee autoja. Eikä täällä onkin kaikkea mettää täällä. Mä kuulin tuon postilaatikolle. Ja sitten kun mä oon avannut luukun, mä kuvaan taas. Siellä ei ollut mitään. Mä käyn vaan ylös. Niin söpötä poita. Kuuntelisikin kuuma. Kuuma. Voisin varmaan näyttää teille, niin sitä vielä toista kissaa. Jos
Nyt näen sen nimakuvasta. Sen nimi on Nipa. Typerä reppu. Kaikki työ niin muodossa. Se on iso. On todella. Tässä on Nipa. Tässä on Miska. Molemmat kissat haluu sisälle. Toi on 6 tai 7, toi on 14. Mennään. Moi! Niinpä mä tuun kohta antaa sulle ruokaa. Mä nostan mun kengät. Mä vien mun repun. Jos mä oon tällainen jättireppu. Ja mä otan pitkän. Mä oon täällä ihan sikana hämpiksi. Sori, jos tulee vähän pitkä. Kello on ton verran. Ei ehkä ole. Tuossa on täällä vähän väärässä. Melkein 1:30. Juodaan tästä hyvää kahvia. No mä tykkään kahvista. Moikka!